Kello on 5:05 ja söi tuossa pikaisen aamupala ja nyt tässä hammas pesulla ja ihan kohta pitäisi lähteä melomaan kouluun. Mä laitan pelastustiiveihin tämmöisen viritelmän, että mulla kännykkä pysyy tossa. Tästä se lähtee. Matka on semmonen 10 kilsaa varmaankin ja katsotaan kauanko menee. Täällähän onkin aika pimeetä. No niin, kello on 6:09. Ja nyt olisi tosiaan projektina meloa kouluun. Eli mulla oli Facebookissa tämmönen päivitys, että jos 3 tykkää, niin meloon kouluun. Ja sitten siitä yli 3 tykkäsi, niin täytyy se nyt toteuttaa se. Pääsisikö näin vähän liikkeelle? Oikeesti tässä kävi niin, että se ei ollut ihan eilen, kun mä laitoin sen viestin, vaan viime viikolla. Ja mä kyllä lähdin sitten seuraavana päivänä melomaan, mutta niin kuin huomaatte, niin täällä on aika pimeetä. Kävi niin, että meloin väärään paikkaan. 2 vaihtoehdosta lähdin väärään suuntaan. Ja sitten totesin, että nyt en välttämättä ehdi töihin, niin palasin takaisin ja ajattelin, että kokeilen sitten ensi viikolla uudestaan. Harmi sinänsä, koska viime viikolla oli aika paljon lämpimämpää. Eli nyt niille tulevaisuuden katsojille, jotka katsotaan joskus vähän myöhemmin, niin nyt eletään siis marraskuun alkua. Ja täällä on sen verran viileä, olisiko täällä nyt 4 astetta lämmintä, että voisi olla, että kohta tarvii laittaa hanskat käteen. Pipo mulla onkin jo. Mä lupasin myös Facebookissa uskollisille faneille laulaa lurittaa tässä matkalla. Mullahan on tässä nyt 2 tuntia aikaa kuitenkin. Niin kokeillaan. Nyt tuli tämmönen inspiraatio tästä, kun katselen ympärilleni, että kanootin kapean vesille työnsin, seuraan nyt majavaa vaeltavaa. Tosi kiva lähteä töihin, kun ulkona on niin pimeetä. Tosi kiva lähteä töihin, kun ulkona on niin pimeetä. Kanootin kapean vesille työ. Noin, nyt on velvollisuudet suoritettu. Tässä toi vähän vielä, joo, tossa on parempi valon kohta. Nyt mä en kyllä näe niin hyvin eteenpäin, mutta mä luulen, että te näette nyt kanootin paremmin. Tai anteeksi, kajakin. Nyt jos joku ei tiedä, niin kajakin ja kanootin erohan on se, että kajakki on tämmönen umpinainen. Mulla ei nyt tässä ei ole semmoista, olisi ollut kyllä, mutta en laittanut semmoista sadesuojaa tai mikä se nimi on, joka sitten estää kastumisen, vaikka jos tällä pyörähtää ympäri, niin jos se on tarpeeksi tiukalla, niin siinäkin tilanteessa aika hyvin pitää vettä. Mutta kanootti on sitten taas semmonen avonainen, vähän niinku intiaanimalli. Nyt vähän taustaa vielä niille, jotka ei ole ihan kärryillä tästä nykyisestä tilanteesta. Niin mä siis opetan tuolla Karkkilassa Nyhkälän koululla 6. luokkaa. Ja meillä kävi nyt 2 kuukautta sitten sillä lailla, että koulussa oli tulipalo ja me sitten jouduttiin siirtymään väistötiloihin. Ensin oltiin 3 päivää semmoisessa ulko-opetuksessa, että oli aurinkoista, niin aika paljon oltiin ulkona ja sitten syötiin kaupungin talolla ja sen jälkeen sitten päästiin naapurikuntaan eli Vihtiin, eli nyt tänne, minne mä tällä hetkellä oon melomassa. Siellä oli semmonen tyhjillään oleva koulurakennus, johon sitten 3. luokasta ylöspäin kaikki
kaikki just mahtuu. Aika tiivistähän siellä on, että ihan hyvä, että päästään ensi viikolla jo sitten sinne normaaliin kouluun takaisin. Tosin siellä on vieläkin vähän korjaustöitä, että ainakaan ruokala ei ole ihan kokonaan käytössä, mutta kuitenkin päästään tuttuun luokkaan. Selvästi alkaa olla jo vähän valosampaa. Se ei välttämättä kamerassa nyt ihan sillä lailla näy, mutta nyt näkee niin kuin tuolta muiden takaa ton taivaan rannan paljon paremmin jo, vaikka pimeetä on siis vieläkin. Mitään muuta ei oikein näkään, mutta kyllä tässä nyt näkee vähän paremmin, että missä on vettä ja missä on puita. Ihan alussa tuntuu, että ei oikein nähnyt sitäkään, että mihin tämä järvi niin kuin jatkuu. Tämä meidän väistötila on siis semmoinen kuin Kirkkoniemen koulu. Ja se Kirkkoniemi nimitys tietysti tulee siitä, että se on niemi, jossa on kirkko. Ja siellä on itse kaksi kirkon paikkaa. Siellä on semmoinen Birgitan kirkon rauniot, tämmöinen nähtävyys, jossa siis ihan sananmukaisesti on rauniot. Siellä on lähinnä niin kuin se kivijalka enää näkyvissä. Eli siellä on ollut aikaisemmin kirkko. Se on sitten siitä sortunut, kun se on semmoiselle maalle rakennettu, että se ei oikein pysynyt enää kasassa. Ja sitten siellä on tietysti tämä Vihdin nykyinen kirkko. Ja se, miksi mä nyt tätä tarinaa aloin kertomaan, on se, että aikoinaanhan täältä tietysti Nummelasta on kuljettu sinne kirkkoon. Kultavasti semmoisella isolla kirkkoveneellä, mihin sitten mahtuu, missä on monta soutajaa soutaa samaa venettä. Ja nyt vähän niin kuin niitä perinteitä kunnioittaen tässä mennään luultavasti ihan samaan rantaan kuin mihin nekin on aikanaan sitten jotkut ainakin veneensä parkkeerannut. Ai niin, mulla oli tässä, nyt tuli vasta mieleen, mulla on tässä tommonen peräsinkin nyt. Kamera ei sitä tietenkään näe oikein, kun se on tuo takana. Pistetään plump, sinne meni veteen. Mä oon ihan niin ammattimeloja, että mä oikeastaan tietäisin, mitä kaikkea hyötyä sitä peräsimestä on. Ainakin se nyt pitää vähän suoremmassa tietysti kanootin, että tai kajakin tässä tapauksessa. Eli voi lähinnä keskittyä siihen melomiseen, ei tarvi niin suuntaa miettiä, kun se pysyy vähän suoremmassa. Mutta aika suoraan tää kyllä nyt meni. Ilman sitäkin, että nyt vasta huomasin laittaa päälle. Sitten että jos on jossain matalassa ja joessa, missä tarvii paljon kääntyillä, niin sittenhän se ei ole kovin kätevä, että se kannattaa nostaa ylös. Saa nähdä, näenkö yhtään eläintä tässä reissulla. Olisi kiva, kun edes lokin pongais, mutta voi olla, että linnutkin suuri osa alkaa olla jo jossain muualla kuin täällä kylmässä. Oho, siellä on joutsenia, just kun ehdin sanomaan. Toivottavasti näkyy kamerassa. Mä en oo hetken aikaa melomatta, niin jos pääsis tällä tyylillä vähän lähemmäksi niitä. Mahtaa noin joutsenetkin vähän ihmetellä, että kuka ihmeen hullu täällä lampu päässä melo keskellä yötä. Olisin kyllä jo melkein luullut, että marraskuussa jo joutsenetkin olisi lentänyt johonkin lämpimämpään paikkaan. Tosiaan täällä pari pakkasyötäkin kuitenkin ollut jo. Ja nytkin on 4 astetta. Enää lämmintä. No. Sieltä nyt ne lähtee johonkin. Yksi jäi vielä. 2 pelkäs, mutta yksi jäi sinne rohkeasti katselemaan kajakkia. Jotain se huusi siinä mennessään vielä joutsenten kielellä. En ihan ymmärtänyt. Mutta kiva oli heitäkin nähdä. Täällä on muuten aika yksinäistä täällä järvellä. Sä voisin kohta pitää pienen juomatauonkin. Ainoa vaan, että tajusin just, että mulla jäi kaikki juomapullot kotiin. Noniin. Viimeksi vielä muisti. Mulla oli tossa eturistikossa juomapulloja, mutta ei taida nyt olla mitään juotavaa mukaan. No.
siellä saa sitten perillä juotavaa. No, nyt pidän kyllä pienen tauon. Ja tosiaan juotavaa joo. Mulla onneksi on tuolla semmonen salainen ase, eli suklaapatukka. Ei ollut mitenkään sponsoroitu, mutta aina kun tekee tämmösen jonkun urheilusuorituksen, niin paras tapa energiaa on saada suklaa. Niin se vaan menee. En kyllä aio oppilaille kertoa, että söin aamupalaksi suklaata. Että toivottavasti ei jää suklaata nyt mihinkään hampaankoloon. Katoin karttaa, kyllä se oli niin, kun mä epäilinkin, että tonne eteenpäin ja oikealle pitäisi mennä. Vaikka vasemmallakin näyttäisi, että se vähän jatkuu sinne tää järvi. Mutta sitten siellä myöskin näkyy, että siellä on semmoinen kuin rysätarha. Tämmönen vähän niinku nähtävyys tuolla vasemmalla. Ja mä oon nyt suunnilleen puolet matkasta mennyt ja mulla on mennyt noin tunti. Eli mä ajattelin, että nyt mennään katsoa, minkälainen on rysätarha. Se pitäisi siis olla jonkunlainen tämmönen jyrkänne siinä järven rannalla. Voi näyttää täältä kajakista ihan kivalta. Mulla on tosiaan tässä nyt tunti vähän niinku sellaista löysää. Tai ainakin tunti. Ei haittaa mitään, jos mä pienen tämmösen turisti sightseeing reissun teen tässä. Samalla toivon vieläkin, että jos nyt vähän tulisi lisää valoa, niin näkis rysätarhat paremmin sitten. Varsinkin siis kamera näkis. Kyllähän mä täällä alan jo nähdä ihan hyvin. Nytkin mä näen, että tuolla kallioita tosiaan on jossakin tuolla edessä päin. Tämmönen täällä nyt sitten on. Nyt olisi hauska tietää, että kuinka syvää tässä on tää vesi. Että meneekö tää kallio vielä pitkälle tästä alas? Varmaan ihan hyvät näkymät olis tuolta ylhäältä. Äsken jopa mietin vähän, että olisin mennyt sinne, mutta sitten totesin, että eiköhän tää urheilu ole ihan tarpeeksi, kun tässä vähän melo on menemään. Moro. Sampo. Sampolle lähetellään terveisiä tuolla nyt kovasti. Ja sinänsä ihan hieno piirros, mutta ehkä jättäisin nämä kalliot kuitenkin rauhaan. Että näitä olisi kiva katella sillä lailla siistinä. Toki sehän on ikiaikainen perinne, että kalliomaalauksia tehdään. Mutta nykyisin olisi kyllä hyvä olla sitten aina omistajan lupa, jos menet johonkin jotain piirtelemään. Siellä on nyt joku Joensuusta ilmeisesti. Vai onko toi sukunimi jompikumpi? Kyllä täällä näitä kalliomaalauksia, esimerkiksi Eero H. Nähän nyt hyväksi kirjoittaa oman nimensä tuohon kallioon. Sinänsä ihan hieno paikka kyllä. Ja nythän tosiaan ollaan tämmösen niin kuin lipan alla. Eli taas voisin kuvitella, että tässäkin on aika moni ollut tässä nimenomaisessa kohdassa. Katsotaan vielä, tuossa on toinen musta teksti, niin mitä siellä lukee. Tuossa lukee, että I was here, there and everywhere. Eli olin täällä, siellä ja vähän joka puolella hän on ollut. Ja nimikirjoitus taitaa olla se joku. Eli tämmösiä todella filosofisia pohdintoja täällä käydään. No niin, terveisiä tulevaisuuden Tuomakselta. Eli työpäivä on nyt ohi. Mä oon paluumatkalla. Aurinko laski internetin mukaan 10 minuuttia sitten. Mutta mä ajattelin, että nyt näillä viimeisillä valorippeillä vielä voisin näyttää tämän paikan vielä uudestaan, kun oli vähän hämärä.
Eli näköjään tässä käy taas niin, että mä joudun nyt tämän saman pätkän tästä kotiin sitten meloon pimeässä, koska luultavasti aika pian tästä pimeenä, mutta vielä on hetki valoa, niin käydään vähän tutustumassa. Nyt on muuten, mä en nyt takaisin tullessa käyttänyt sitä mun hienoa telinen viritystä, niin mulla on toisessa kädessä tää kännykkä ja tää on vähän hankala yhdellä kädellä melo, mutta näköjään näinkin voi tehdä. Oho, sormikin pääsi kuva. Eli tosiaan Rysätarha on tämän paikan nimi. Ja tässä on siis tämmönen vähän niinku lippa, eli tonne kallion alle pääsee sateen suojaan. Nytkin vähän tihuttaa, mutta ei ihan niin paljon, että tarvi siellä olla. Ja kaikenlaista tänne on ihmiset tehnyt. Joo, mutta jos Vihdistä etsit jotakin näkemistä, niin tää Pääkslahden alue, ehkä kaiken kaikkiaan. Täällä on myös sellaisia hiiden kirnuja, mitä voi käydä katsomassa. Ja netistä löytyy ihan hyvät opasteet semmoisille omatoimikierroksille, eli suosittelen ihan siis kävellenkin. Ja jos haluaa noin nähdä, niin sitten tietysti tarvitset jonkun tämmöiseen järveen soveltuvaan liikuntamuodon. Mä joudun sitten melomaan vielä takaisinkin sitten työtään jälkeen, eli ettei se kajakki jää sinne, niin voi olla, että siinä kohtaa sitten katon vielä säännöt paremmaksi. Nyt on joku lintu. Ihan varmaksi olisin saanut lokki, mutta se näytti aika harmaalta, mutta ei se nyt tainnut kameraankaan tallentua, niin mä voin vaikka sanoa, että se oli lokki, niin kaikki uskoo, koska muut ei tainnut sitä lintua nähdä. Kello on 7:30, eli mä arvioisin, että mä oon varmaan 8 maissa sitten jo perillä. Eli tässä on hyvin sitten aikaa ennen kuin koulu alkaa. No, se veden puuttuminen on nyt kyllä aika amatöörivirhe, että yleensä niin kuin aina mihin tahansa lähtee autiolle saarelle, niin ensimmäinen asia, mikä pitäisi olla mielessä, on se, että onhan mulla tarpeeksi juomavettä. Et nyt varmaan joku merenkävijä nauraa partaansa, kun tätä videoa katselee, että miten se nyt lähti ilman vettä, mutta toisaalta nyt ollaan kuitenkin tässä aika lähellä rantaa koko ajan ja sitten parin tunnin matka, niin kyllähän se nyt sitten selviää. Tuolla se taitaa nyt kirkko näkyäkin jo horisontissa. Aika hauskasti. Sen verran vieläkin hämärää, että mä en tiedä miten se kamerassa näkyy, mutta kyllä se tuolla niin kuin suoraan edessäpäin on. Eli sitä kohti sitten vaan lähdetään melomaan. Aika pitkä pätkä tosiaan näköjään saa ihan suoraa melo. Nyt taas saa ihan selvä, että mitäs lintuja noin on. Joku ornitologi voi sitten kertoa, joka video katsoo, että mitä ne oli, mutta kyllä täällä niinku lintuja on nähnyt tällä reissulla. Muuta elämää vähän vähemmän, että autoja valoja. Nyt välillä alkaa olla jo taloissakin ja mökeissä valot päällä, mutta en ole esimerkiksi yhtään ihmistä nyt vielä nähnyt tuolla rannalla missään. Kyllä taitaa joutsenia kulkaa olla.
mihin lie. Etelään lähdössä sitten siitä. Yksinäinen lokki liihottelee. Etsii varmaan aamupalaa parhaillaan. Taitaa olla pari poikasta tuolla kauempana olevalla joutsenilla matkassa. Ainakin näyttää vähän pienemmiltä ja ehkä vähän harmaammilta vielä kuin mitä tuommoinen valkoinen joutsen. Aika kauan kestää tää lähtövaihe, mutta kyllä ne ilmaan pääsi kaikki. Eli hyvin lähellä ollaan. Kirkko näkyy tuolla. Sitten vielä pitäisi löytää nyt semmonen kohta, mistä pääsee. Tuolla on vähän noita kiviä, että semmonen, mistä pääsisi nyt kätevästi ylös. Tuossa taitaa ihan näpsäkästi ylös päästä. Soutuveneekin näköjään on tuolla vähän sivummalla, että jos tästä ei pääse, niin sieltä sitten ainakin luulisi pääsevä. Tuo on tossa nyt mun mielestä tommonen kivetön kohta just sattuu olemaan. Näin, perillä ollaan. Sitten toivotaan, että tässä kohtaa en kaadu. Noin. Seuraava suunnitelma on se, että mä kävelen tonne koululle ja sieltä sitten pyydän jonkun kaveriksi kantamaan. Ei viitti oikein jättää kaverin kajakkia nyt tähän koko päiväksi rantaan. Ja kuvataan nyt tässä matkalla. Tuolla siis koulu näkyykin tuolla, mutta täällä on nyt nämä rauniot, mistä puhuttiin, että Uudenkirkkohan te näittekin. Raunioalue, kiipeilymuureilla kielletty. Ja tämän kun sanoo lapsille, niin eiköhän ne tuolla ole heti muurin päällä kiipeilemässä, mutta tosiaan tässä on nyt tämä alkuperäinen Vihdin kirkko. Nimeltä se siis Pyhän Birgitan kirkko. Ja tämän verran sitä on jäljellä, eli se on aikanaan rakennettu vähän huonolle maalle ja se on siitä sitten sortunut ja pitkään ollut vähän rempallaan ja nyt sitä sitten on alettu suojelemaan. Tuohon on rakennettu tuommoinen uusi katto, se tietysti ei alkuperäinen, mutta että seinät on ihan alkuperäiset. Ja huomatkaa tämä maapohja täällä, eli ei ole ollut kirkossa mitään rakennettua lattiaa, vaan ihan
Pelkkä maa. Nyt mä otan kameran pois tästä mun telineestä. Voi olla, että en nyt hirveästi enää tässä sitten kuvaa enempää. No niin, otsalamppukin siellä vielä paikallaan. Ja tosiaan tässä on tää mun teline. Eli tää on tämmönen pyörän ohjaustanko laitettava kännykkäteline Prismasta taisin nostaa. Se on nyt kiinni tässä pelastusliivessä. Jos kuvakulmat oli vähän mitä sattuu, niin johtuu ihan tästä. Ja kuvataan nyt vielä tää koulukin. Kirkko näkyy tuolta, toi uusi nykyinen kirkko. Ei nyt kovin uusi tietysti ole, jos ajattelee, että uudet talot näyttää enemmän niin kuin tolta nykyisin kuin tolta. Täältähän siis näkyy järvelle, eli hyvät näköalat. Nyt ei vielä taida näkyä tästä, mutta kävellään vähän lähemmäksi. Ja nyt mä en tiedä itsekään, että mikä koulu tää on, kun tää on tavallaan Kirkkoniemen koulu, mutta nyt oppilaat on kaikki Nyhkälästä, Karkkilasta, niin sillä lailla lukee pelkkä koulu. Se on ehkä ihan hyvä. Vähän siellä järvi saattaa näkyä. Ja esitellään nyt vielä tää luokka, eli täällä ollaan noin 66. luokkalaisen kanssa sitten oltu tässä 1,5 kuukautta. Ja tuolta löysin nyt kajakkikin sitten leposijan ennen kuin iltapäivällä sitten matkaan takaisin. Mutta täällä on ihan hyvät puitteet meillä olla olosuhteisiin nähden. Siellä Nummelan valot jo näkyy, eli hyvin lähellä ollaan. Tuossa on semmoinen tuttu saari, mihin on joskus uinutkin. Se ei nyt enää näy tietenkään tähän aikaan, mutta aika lailla alkaa olla matka tässä. Ja nyt jos käännän tonne, missä ei ole valoja, niin erittäin pimeää. Eli vähän niin kuin ympyrä nyt sulkeutuu. Yhtä pimeätä täällä taitaa olla nyt kuin mitä oli lähtiessäkin. Eli ehkä nyt 10 minuuttia vielä meloni niin sitten on perillä. Jos tykkäsit tästä videosta, niin pistäpä jotain kommenttia tonne. Ja jos et tykännyt, niin voit pistää silti. Mä otan tähän loppuun vielä pätkän niistä ihan ekaksi nähdystä joutsenista. Ja voit niitä katella samalla, kun pistät kanavan tilauksen. Oho, siellä on joutsenia. Just kun ehdin sanomaan.